Jääkauden loppuvaiheessa mannerjäätiköstä irronnut suuri jäälohkare veisti maahan kuopan. Siihen tuli lampi, jota me kutsutaan Häränsilmäksi. Lahden kauppalan aikana sen ympärillä mutkitteli kärryteitä. Sen ja pienen Lahdenkylän välissä kulki rautatie. Sittemmin sen rantapenkat löysivät laitapuolen kulkijat ja kodittomat. Yöllä lepakot liitävät sen tyynellä pinnalla. Ja minusta tuntuu, että varsinkin öisin voi yhä tuntea, kuin joku katselisi puitten lomasta. Oikeesti vittu siis. Just noin. Mikä vittu sun oikein vaivaa? Kaveri ilmeinen. Jos kulkija mieli Turusta Hämeenlinnaan, lähti hän matkaan hämäläisten härkätietä pitkin. Ylinen Viipurin tie taas kulki Hämeenlinnasta Hollolan ja Lahdenkylän kautta Viipuriin. Vainon ja nälän vuodet koettelivat täälläkin. Sitten Vääksyn kanava avasi Päijänne-reitin pohjoiseen ja rautatiet antoivat vauhtia teollisuudelle. Risteyskohtana Lahti houkutteli yritteliäitä ihmisiä. Toisaalta myös niitä juurettomia, joiden elämässä kaikki kortit olivat jo ilmassa. Yritin selvittää, mitä on lahtelaisuus. Ainakin se on näihin katuihin, puistoihin ja talojen seiniin kiinnittyneitä muistoja. Eräs mies kertoi yhden parhaista muistoistaan liittyvän Nuutista löytyneeseen naiseen, Pikkuvesijärven rannalla olleeseen puskaan sekä juhannusyöhön. Sitten hän kertoi Nuutista löytämästään orimattilalaisesta naisesta, jonka kanssa he olivat sopineet tapaavansa seuraavan kerran Mustassa Orissa. Niin tapahtui. Pian Paarimikko kuitenkin oli tullut sanomaan, että teidän on nyt lähdettävä, saatte juomista rahat takaisin. Autonsa peilistä hän oli nähnyt seuraamaan lähteneiden orimattilalaisten valot. Vasta Orimattilan ja Lahden rajalla he olivat kääntyneet takaisin. Hän palasi takaisin Lahteen, kotiin tai ehkä baariin, jos iltaa oli vielä jäljellä. Minulla itselläni kesti 20 vuotta ymmärtää, että Lahti on minun kotiini. Sovin tänne hyvin. Olenhan juureton, hieman sekaisin, yrittäjä, jalat aina ilmassa ja hiukset tuulessa. Olin pakannut tavarani punaiseen Opel Kadettiin. Isä sanoi, että mitähän tuostakin tulee, ja lähti tekemään puita. Äiti seisoi kädet puuhkassa rappusilla, eikä sanonut mitään. Jokainen tuo kaupunkiin mukanaan jotakin. Toiset tuovat iloa,
Minä toin ainakin naurua ja pimeää yksinäisyyttä. Me kaikki kuitenkin kannoimme mukanamme elämää. Muutimme kansanopistoon sunnuntaina. Yritimme päästä torveen jo maanantaina, hullut. Olimme ainoat asiakkaat. Asko. Yhtäkkiä ympärilläni oli paljon ihmisiä. Silti kannoin mukanani käsittämätöntä surua. Lonkero on hyvää. Long drinkini suoraan Sinebry-kokkilta. Kauhea. Siitä tunteesta käsin on vaikea ymmärtää, miten kukaan voisi koskaan olla täällä onnellinen. Suostunko, että pidettäisiin rukoushuoneellani? Minä suostun ja Hovilalle kävi. Niin mä muistan aina sen, kun tämä minun mieheni tuli hakea Purokadulta minua ja vanhempia sinne rukoushuoneelle, kuinka mua jännitti ja oli paljon lunta. Se oli jotenkin vähän sellaista utusta, mutta kuitenkin semmoista onnellista, että nyt mä oon saanut riston ja väkeä oli paljon. Ja mulla ei ollut kuin valkoinen mekko ja valkoiset korkokengät, kun koristeellisuus oli niin kuin kiellettyä. Mutta musta tuntui, että mitä mä en tekisi, että mä saan mun mieheni. Ja todella olin onnellinen silloin. Kaksi ja puolivuotiaana hänelle rakennettiin kitalaki, josta hänen keuhkot vaurioitui. Hän pääsi kotihoitoon ja 2 kuukautta leikkauksen jälkeen yöllä heräsin, kun hän nukkui pinnasängyssä mun vieressä, että nyt ei kuulu Piian hengitystä. Nousin ylös ja painoin poskea vasten. Ilmoitin, että mitä äidin Piia, mutta hän olikin kylmä. Äkkiä tönäsin miestäni, että nyt Risto pitää lähteä kiireesti sairaalaan. Vaatetin itselleni, käärin Piian huopaan. Mieheni halusi sen syliin, kun ei pystynyt ajaa autoa. Ja kiireesti ajettiin Lahden kaupungin sairaalaan, mikä oli vielä tässä keskustassa. Päästiin sisälle. Lapsi vietiin eri huoneeseen, yrittivät kai elvyttää, kun tuli lääkäri ilmoittamaan, että tyttärenne on kuollut. Mutta kyllähän niin moneen kertaa juovuksissa löi mun silmät mustaksi, että mun vanhin tyttö oli silloin 11 vuotta, niin sanoi, että
nyt äiti hän muuttaa mummolaan, jos vielä kerran annat isälle anteeksi. Mutta kuitenkin sitten, kun hän rupesi olla jo toisen naisen luona öitä ja joi meidän kaikki rahat, niin sitten tuli niinku semmoinen henkinen loppu. Me oltiin niin kuin aina kesäsiirtolassa tuolla Kukkasjärvellä. Ja sieltä sitten meidät tultiin hakemaan yksi päivä sinne sairaalaan ja enempä silloin sitä tajunnut, mutta äiti eli niin kuin viimeistä päiväänsä. Ja äiti oli halunnut nähdä meidät. Mutta se oli hapuili mun kättä ja kysyi, onko se Kalevi siinä. Mä sanoin sitten, että on. Ja sitten kun ei meillä ollut asuntoa, niin me oltiin hyvin tuttavia sen Saksalan maisterin kanssa, joka asui tässä rautatieaseman alapuolella tässä. Ja siellähän me saatiin olla sitten heinäladossa se yksi yö. Kai niiden sitten kävi sääliksi vallankin sen taloudenhoitajan, kun se tuli ehdottaa, että voidaan asua jonkin aikaa siellä saunan pukuhuoneessa. En mä muista aikaa ihan tarkkaan, olisiko pari viikkoa ehkä, kun sinne tupsahti sitten 2 täti-ihmistä ja alkoi houkuttelemaan meitä tuonne Huhmorannan lastenkotiin. Se oli varmaan helpotus isälle, kun se sai meidät sinne lastenkotiinkin. Ja ei se nyt hirveästi meistä varmaan välittänyt, kun se 3 vuodessa kävi 2 kertaa meitä katsomassa. Lahti ei ole vieläkään noussut täysin 90-luvun laman suosta. Rata, puutalot, kirkko ja suuri osa teollisuusrakennuksista on purettu. Jotain tapahtuu kuitenkin koko ajan. Lahtelaisia kuuntelemalla olen saanut nähdä, että lahtelaisuus on sitkeyttä. He haluavat nousta uudestaan. Haluaisin olla kuten he. Ehkä minä olen sellainen kuin he. Tässä tuulisessa kaupungissa, jossa kaikki kortit leijuvat ilmassa. Kansanopiston jälkeen asuin osoitteessa Hämeenkatu 24. Tietämättäni katselin ikkunastani vanhaa parkkitaloa, jonka paikalla kulki aikanaan Loviisan Vesijärven rautatie. Isäni ei olisi halunnut minun jäävän Lahteen. Olin kuulemma kannattamaton sijoitus. Isä ei enää ole. Hän katosi minulta ajat sitten. Ehkä olen kaikki nämä vuodet koittanut löytää hänet ja oman arvoni heistä, jotka ovat tulleet elämääni, joihin olen takertunut ja jotka ovat lähteneet. Ehkä isästä jotain on niissä paikoissa, joista pidän. Pesäkallio, pirunpesä, härän silmä.
Välillä vilkkaalle markkinapaikalle saapui myös sirkus. Ennustajat povasivat lahtelaisille ja pitkiäkin matkoja paikalle taivaltaneille muukalaisille. Ehkä kaikki haluavat jonkun sanovan, että sinä olet juuri oikeassa paikassa, ja että kyllä, sinunkin unelmistasi voi tulla totta.